Siellä on huippukeli, joten ihan tyyniä. Mutta aamusta lunta on muassa semmonen 2-3 senttiä näihin masin kanssa mehtä. Tarkoitus ei lähteä etenemään minun omasta mielestä hyvään suuntaan, mutta koira heti aloitti sen, että meni 600 metrin takaa puolelle ja sieltä alkoi heti haukku. Käydään ensin kahtomassa, että mitä siellä tapahtui. Sitten pyritään tuonne pääsuunnitelman mukaan etenemään. En näin tuossa tiepuolessa, niin kaksi poikamehtoja. Tuolla toisella ihan hyvän teerparven. Yritte kulkea vähän niitä suutia tänään on. Aika perus startti on tähän hommaan tuossa. Siinä varmaan oli lintu siinä alussa, kun toista sattoa oli haakkutihjös. Semmossa jättöpuuryhmässä aakoreunassa. Parkolomme minnotti haakku sinne ja sitten katkesi. Ja sitten kiiti se aakon toisempia ja siinä pieni haakku oli kanssa. Ja sitten pieni seuraaminen ja siihen loppu. No sitten tultiin siihen perusongelmaan, mikä on aina näissä, kun yritetään kulkea liian pienissä maastoissa ja liian tutuissa maastoissa tämmöisten kovasti liikkuviin ja kokeneiden koirien kanssa, niin sehän käypi aina väkisellä kiertämässä ne kaikki omat lenkkisen, niin sitä aakon peistä se tupsahti tielle ja kävi kaikki mökkipihat nuohomassa, niin kuin se joka kerta käypi, niin se pyörähtämässä ja sitten se veteli 29 ja 26, niin 1,5 kilometrin tiepuolia pitkin. Sitten siellä keksitte nyt hemmonossa VR:n suuntaan ja lähti pallautumaan ja nyt kierti tämän vakiotielenkin tietä pitkin juoksemalla tästä. Nyt on 10 koiralla jo juoksua alla tuossa, kuinka vauhdilla mennään. Kai nyt tuosta tuli pois, niin pistä normaalin päiväjärjestykseen ja yritetään päästä tuonne mehtopaikoille. Katsellaan milloin se. No niin, nyt on 11 kilometriä tuota ensimmäistä hulluttelulenkkiä alla, niin jos mä tästä piästäisin nyt siihen oikein sen työjärjestyksen pallomman takaisin. Nyt sen pitäisi kohta tuolta ilmestyä. No niin, nyt se tullut sille. Siinä otettiin alakkuun 40 minuuttia löysiä pois. Hyvä! Tulehan! Hyvä, hyvä. No niin. Lähettää ampumaan mehto, tule. Tai oikeastaan mänee. Mennään nyt aika hyville paikoille tuo koira. Toissa kerralla kun olin metällä, niin kävelin just tästä ja ammuin tuohon rämmeille tyttöteeren. Haukkun. Kään kiertelin tuon soidinpaikan läpi tuosta. Ja sitten oikaisin tuonne tiepuolelle, missä eden näin niitä poikamehtoja. Ja no niin, nyt haukattiin kysäisevästi. Siinä on lintu. Me yritän tien tuolta ja käyn viinasarkan puolella noita aukkoja. Nyt lähti mehto. Nos puhuu, katsotaan miten käy. Tuonne aukon laittaa. Kuuluu resäyrä. Katsotaan tämä tilanne ensin ja sitten se levitettiin jatkosuunnitelmiin. Hyvältä kuulosti. Ja haukkuu alkoi siellä menosuunnassa. Jos ei tuossa kestä, niin ainakin tuo mehto on menossa meidän kulkusuuntaan. Perässään kannattaa jallitella. Nyt on hyvä kunnen haakku ihan aakonlaajassa. Tämmönen tähystelemään tuosta aakon reunasta. Se on taas se paikka, missä näin sen karhun kielipäin. Just nyt on haakkusi. Jos aakon yli pesisi vaikka ampumaan, niin hyvä tuuri kun kävisi. Mä
ei vielä vannota liian kanssa. Yli 100 haakutia jos siellä rämmärjäämässä. Lintuhan siinä katapuksessa on. Onko se tuo äskeinen lintu vai mikä siinä on, mutta lintu kuitenkin. Toivottavasti kestää. Se on ihan hyvä paikka päästä pitskattamaan. Jatketta alkuperäisessä suunnitelmassa. Pyörittää nämä rämmeet. Soidinpaka ympärille ja sitten lähdetään kulkemaan tuonne alkuperäiseen suuntaan. Kahden ja puolen sammetrin päässä. Sitten kyselin vähän haukkua aloitti. Nyt kuuluu kun teeret. Lentäisivätpä tänne päin. Tuskin tuohon haakulle piäsen kuitenkaan. Hirmu kutketus kävi. Hirmu parvi lähti, tulispa tänne. Ihan älytön parvi tulloa kohti. Tuossa lentää. Koko ajan tulloa lintuja lisää. Asemalle puolellekin meni. Pitää vaan varautua tässä sille, että josta se joutuu kohta. Olas kiitän jumalan maa. Aika huonosta asennusta jopa ampumaan. Putos. Tyttö teeri. Tosi hyvä. Ihan mahtava tilanne. Huippu tilanne.
Rinni varmaan joku 70 metriä toi. Ja latvapiikissä oli 100 se ammuin. Hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hyvä, hyvä. Hieno. Hieno, hieno. Tosi hyvä. Eläviä. Masi. Olipa hieno haukku. Hieno tilanne. Monta uusintoja. Kyllä. Hyvä. Hyvä. No niin. Hyvä, hyvä, hyvä. Lähdetään sinne repun luokse. Tule. Tule tänne. Hyvä. Hyvä, hyvä, hyvä. Tule tänne. Hyvän näköistä on minun ryömiisiä lehtävä rämmellä. Kyllä oli makkee haukku ja makkee paikka. Mahtava kerrassa. Kyllä lämmitti mieltä kovasti. Mä olin jo vähän liekissä. Katsokki, kun kiikari taas vaihteeksi vähän. Kiikari taas vaihteeksi vähän. Kyllä se tuon vaimentimen kanssakin tuota kolmallakaisella kun ampui ja aika lähelle jouduin menemään. Niin, tai lähelle ja lähelle, oli niin korkeassa paikassa, että mun painamatun perään sille mielikuvitukselle se asento ja makasin pyssyn pielellä sitä pitskautin. Niin heti huomasin, että nyt saattaa käydä nuomaan vaan. Niinhän tuo vähän kävi. Ei haittaa. En tiedä monesko kymmenes kertaan tässä elämässä, että tullut kiikari nuomaan. No niin. Sitten teidän reppuja lähdettiin kävelemään. Taas edissä on haukku tuolla 7,5 metrin päässä. Katsotaan kestääkö ja katsotaan mitä sillä on. No kyllä tuota... Äsken meni taas kaikki nappiin tuossa hommassa. Olisihan se suottanut tuolta eri parvi lähteä toiselle suuntaan. Ja tulivat kun tulivatti minua vähän kopiiksi, jotta jäsin niiltä paikalta ryömimmästä siihen. Aika monta pientä usinnan pätkiä tuli sinne sitten lopulta. Rupesivat haakuttamaan niin hyvin, että pääsin siihen. Mahtava. Tuolta se on pystykorvan kanssa pyynti. Silloin kun se onnistuu. Hirmu hyvä juttu. No, matka jatkuu. Lintuhan se on tuossakin haakussa, 119 on parhaalla UP:n mukaan tuo haakkuti, jos on vaan niin pitkä matka, että jos on vähän niin hektisempi lintuja, niin ei maa kyllä ottaa. Oho, ei maa ottaa tuo mun lintu. Katsellaan. Oikeastaan suurilta tietä tuosta tuonne omalle puolelle haakulle. Aika kipakasti tullut on iäntä kyllä. Teeriähän sillä varmaan on tuollakin. No kyllä ihan joskus olipa mehtopaikka tuo, mutta jos se kestää, niin kohtaan sinä. Iso teerikarja on nyt tuossa latvoissa tuossa. En tiedä, onko sama kuin äsken. Latvat ihan mustanne. Se on hankalan näköinen homma. Tätä kummun pieni, jos pisen ryömimmen tuolta yle ampuu. Tätä kokotaan vähän tuoksepäin sieltä. Hyvin mä tuntuu kestä. Myös suoturreko. Sen yli suolta se pystyy ampumaan. Vielä jää täällä polkkiteeri, on tuonne lenti tuonne saunaniemme hirmu parvi. Kyllä jännitti tuo raheylitystä, miten tuossa käy.
vie sen tonnekin. Oikein kylmäs kun näin, kun se viihdytti tuota jäätä pitkin. Ei se kovin paksu maa ole. Ja uusinta. Aika pitkästä matkaa. Joo, tosiaan sitä lahden yli vetäis tuosta kuorman lintujen perässä juksuttanut takaisin tuonne. Melkein 700 metriä nyt matkaa. Muuttaa vähän kuvia nyt. Toivottavasti eivät lennä tuonne saareen olinnut. Siinä se vaan haakku räpsyttää. Äärimmäisen hankalassa paikassa on hirmun vaaralliset ampumasuunnat tuolla mökkiä tuolla järven takana joka paikassa, niin nyt pitää kyllä luovittua siihen, jos meidän tuosta pistää pitskattamaan ja edellä vielä sitä linnun saista ei ainakaan pakenevi lintujen perässä ennen tuonne järvelle menisi. Mehto lähti tuosta tiepuolista tieten, niin puoli haakulle menössä. Ihan haalikko hollita hyppäs äsken tuota petäjästä. Ei onneksi lähtenyt nyt järvelle, lähti takaisin taas tuonne päin. Tuo parvi on seonnut jo monesko uusinta. Saattaa olla lähemmäksi 10 jo. Tässä kun vähän planeetat olisi kohdilla, niin saattaisi piestä tuos ampumaan, mutta on sen parveni niin aika vaikea on piestä. Sitten kun ei ole selkeästi missään aakon reunassa tai suolalaajassa tai semmosessa, mutta se on koko ajan puustoa vedessä, niin älyttömän hankala on männä tuo, että pitäisi siis kiväärihollille. Kohta alkaa tilanne olla taas lähtöpaikassa. Melkein helppo on tuos noustettu tähän tielle. Tätä tuota meillä reppampomarssia. Puoli juoksuu tuonne. Vaikuttaa vähän siltä, että nyt alkaisi olla semmoisessa paikassa, mihin uskaltaisin ruveta kohta ampumaankin. Nyt nuo meni aika hektisin nuo linnut. Sopi nähdä mitä tästä hittuulla. Eppäilen kyllä, että saalilta jäähän, kun mä saisin tuon koiran tuolta rannoilta ehjänä pois. On kyllä, en ole kyllä tämmöistä haakkujen iloutulista muista ennen vuosikausia, mistä on nyt kysymys. Tuo olisi kyllä mukava vielä pistää pammattamaan. Onneksi on yksi terjorepussa, niin ei ole niin hirveästi painet. Tuohon jos rauhoittuisivat, niin jollain kohtalaisella tuurilla saattaisi onnistua. Kun tuohon tielenkin kävellä läpsittelen ja siitä ryömin tuota suota pitkin, niin siinä voisi onnistua. Mutta on aika hektisi kyllä. Ihmeenä pian, jos me onnistuu. Kanahaukka lenti haukulle. En kuulu mitään lähtevän. Vetään sisällä kyllä niin tuon havukkäntin näki, kun ne tehdään. Tuo, jos tietysti yritti tuon parpeen, niin kyllä ne varmaan lähti kaikki. Joo, kanahako ohillinen jälkkä, niin haukku vaikeni. En tiedä sitten, ottiko linnut siitä tosiaan alle nyt, kun kävelin parhaillaan, niin en kuulu minkälainen. Kuuluuko sitä minkälainen läpinä, mutta koira jonkun aikaa pyöri tuossa rannan tuntumassa ja
Nyt tuli tuohon lähemmäksi. Nyt minä viedän sen kyllä pois. Hyvä Masi. Hyvä. Oli hyvä. Oli kyllä melkoista tykitystä. Oli kyllä tykitystä. Oli. Hyvä. Hieno. Jaha. Taipa nostaa suunnan autolle tästä. Olihan se melkoista ralli. Tässä näin saa ukkokin juosta aikanaan. Hyvä Masi. Hieno mies. Hieno. Katohan vielä lopusta mehto, niin lähettää sitten kotiin. No niin, se oli semmonen päivä se. Otetaan tuosta Masi kyytiin. Etupenkillä pitää pystyä korvan kuluukkeen. Hyppä sinne. Hyvä. Noi. Hyvä reissu oli. Huippureissu oli. Oli. Noin nikkasti. Tai mietän tuon pois. No. Ui. Asetuhan sinne. Vieläkin on nuoma veressä. Sunnikajan puhistettu tuota. Aika hyvä retki oli. Koiralle tuli jonnekin 30 juoksu tuossa ja miullehit tuli ihan 7,4 kilometriä. Joo, on se vaan tämmöisenä syksynä tuo teeri vaan tullaan kyllä väkisin saalliksi, että lintuhan on kyllä kovasti. Että hirmu parvi on. Tuossa näin tosiaan eilen tuossa vähän syrjimmässä, niin oli aika iso karja oli siinä ja nyt oli tuossa tilanteessa, mistä ammuin, niin siinähän oli melko potratoukka ja minusta ne lähti tuonne niin kuin takakättelleen tämmöisten ampumisen jälkeenkin sinne niitä viuhtoja. Sitten heti kuitenkin niin kun siitä lähetti, niin sitten oli tuo tosi iso parvi tuossa haakussa. Ja mehtojakki alkoi nyt näkymään. Tuossa oli tosiaan aamulla se yksi lyhyt mehtohaakku ja sitten sinne teerhaakulle männessä lähti sitten se yksi mehto ja sitten parissa kohta oli mehon tassuttelun jälkeen ollut hangella ja äsken just kotiin koiran kiinni, niin samassa kohtaa, missä eilissä iltana näin sen meton kuvasin tuohon latvaan, niin mitä oikeastaan vähän niin kuin haaveilinkin, että sitä yrittäisi ampua meton, niin kuinka ollakka, kun koira kytkyssä käveli sitten autolle päin, niin sen eilisen kuvontipaikan vierestä lähti mehto tielle lentoon, että tänne autolle päin tulee. Oikein hyvä reissu. Tää on ollut mukava tässä pitkässä syksyssä, jotta minun suurin piirtein kerran viikkoon käynyt nyt, jotta ei ole tarvinnut kielivyön alla juosta metässä vähien päivien tähän, vaan nyt kun on ollut aikko, niin ei ole ollut kyllä paineita mihinkään. Sitten kun lintuja on ollut paljon, niin onhan niistä saalista hissuaan. Jotta tää on ollut kyllä pystykorvapyytäjille oikein huippusyksy. Tosi mukava, kun tälle rennosti osaa vaan ottaa tämä homma. Tänään tuli mukavasti liikuntaa. Pystykorvahammassa tulloo. Varsin sitten, jos on alkanut haakutilanteet olla noin älyttömmin, niin kuin äsken oli, niin juoksuttaa ukkoa kummasti tuossa. Ja vähän alkaa vastusta jo kävelyä tuon lumitussa. Varsin niin rämmeillä ja suopursun seassa niin on aika työlästä tuo kulkeminen. Vai ei mitään, nyt koira tarha ja nyt on vähän töitä tässä välissä ja viikon piästä eikö seuraavan kerran jatketa. Näyttää tekkö kovemman talven tässä välissä vielä, niin sitten vielä yritän mehtoa pyyttää. Kiitos kaikille, ketkä jaksoi katsoa tänne asti. Oli mukava päivä, toivottavasti välitty kaikille teille sinne ruudun toiselle puolelle. Muistatkaa tilata tätä kanavaa ja sitten käykää sitä Instagrammia tilailemassa kanssa. Minä olen sinne viime päivänä päivitellyt kaikennäköisiä juttuja aika paljon ja se on ollut isosti kasvussa nyt se minun Tuomo Turunen fotografi. Niin käykää kaikki, ketkä et ole vielä sitä tajunnut tilata, niin nytten tilloamassa. Kiitos kaikille.
Toivottavasti pystykarvametsästyksen ilo välittyi sinne hippuolelle. No, terve!